Skrab keskustaan, Helmke nousussa, pallo on jo karata, Frank Jonke pääsee avopaikkaan ja Wallen torjuu. Jonkelta jää kauden avausmaali tekemättä, häikäisevä hyökkäys, se lähtee maalivahdin avauksesta. Ja sen jälkeen Skrab keskustaan, tässä meinaa jo Helmkeltä pallo karata, mutta hieno siirto. Pallo on jo boksin sisällä ja Jonas Emettiltä. Jonke lähtee Morenin selustaan. Skrab tekee itsensä pelattavaksi vieressä ja on aivan vartioimaton pelaaja. Skrab maalin eteen, jonnekka Jonas Emet on nousemassa. Saman tien Wallen käynnistää jo nopeasti.